Tervetuloa ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Paikalla on joukkueiden ykköspalkit ja ykköspelijohtajat. Peli siis päättyi tänään Ankkurille 2-1, jaksot 4-1, 1-2 ja superisti 4-0. Aloitetaan vierasjoukkueen ykköspalkilla Rasmus Surakalla. Tänään sulla ihan onnistu ainakin lautasäärällä. Joo. Saat paljon tehtyä paloja, eli kerros vähän pelistä. No mitä tässä on? No eikä toltaista silmää, että ei itse ainakaan mailan varassa niinku pystynyt parhaimpaan, että varmaan omalla paremmalla sisäpelillä olisi varmaan voittokin tullut. Että siitä otan niinku syyt omille niskoille. Ja vaikea paikka pelata, että on ruudussa ja sitten se nousee, niin ei siinä oikeastaan aika asettomaksi vetää. Muutama kerran sai sinne vähän kapulata rattaisiin, mutta sitten alkoi ottaa niin väärin aika hyvin pois. Ulkopeli ihan ok tyytyväinen sisäpelistä. En todellakaan. Näin seuraavaksi kotijoukkojen ykköspaikat on Elmeri Iivoseen. Tänään ei tullut lyöntikertoa, mutta sekään ei näköjään haittaa, kun noin hyvin pelaa lautasen äärellä, niin silti ykköspaikat. Kerro vähän miettiä. No hyvä miettiä. Oli hieno pelata Kitrolla. Tärkeää, että saatiin toi voittoa sitä kaadettua. Hyvä startti meiltä peliin ja sitten oli vähän niheitä sisällä. UP oli mun mielestä koko aika hyvä ja onneksi saatiin tuossa superissa ratkottua toi peli ja hieno voitto. Seuraavaksi Imatra, ykköspelijohtaja Vesa Toikka. Tänään harmittava tappio superissa, niin mistä tää jäi kiinnosti? No joo, siis itse asiassa superihan päättyi ihan pallan aurinkopallo, että sille ei minkään voi. Siinä oltiin jo aika leikillä, että ankkuritkin jää nollille, mutta se nyt sattuu häikäisemään meidän koppariin ja se kuuluu Alajärven kenttään, että sille ei minkään voi, mutta itse peli, niin eka jakso aloitettiin äärettömän huonosti ja niin kaarella sisäpelissä sekä sitten ulkona oli hermostunut. Tämä oltiin tosi sellaisia, ei oltu normaaleja siinä, myöskin lukkari vei meitä ja siitä johtuen eka jaksoin päättyi siihen, tai me ei saatu niinku auki sitä mitenkään, mutta tässä tokalla sitten vähän vaihdettiin nollatilanne kuvio ynnä muuta, että käytiin saamaan, mutta kyllä ankkurit oltiin koko aika vähän selkä seinää vasten ja niin loppujen lopuksi niin taisteluvoitto oli tämä meille pitää pinna. Ja sitten tämä viimeinen lyönti, niin koppilyöntihän se oli, mutta ei vaan kun ei nähnyt, niin ei nähnyt. Ei sille minkään voi lyöä, että kävi olemaan, tai sulle, oliko enää monta lyöjä. En osaa sanoa, vai oliko siinä kaksi paloa. Kuitenkin että odoteltiin, että nyt tämä ratkee kohta, mutta ja niin tekikin tietysti. Parempi voitti, onneksi olkoon. Kiitos. Minkälaiset ennakkoasetelmat teillä oikein oli, kun lähditte sarjanousia vastaan pelaamaan kumminkin? Että ei ole hetken ollut superissa, niin minkälaiset ennakkoasetelmat teillä oli? Kyllä tiedettiin, että ankkurit on hyvä joukkue ja tulee varmasti viemään täällä Alajärvellä pisteitä muiltakin, jos eritoten, jos katsotaan noita rosentteja, niin ankkurithan pomputtaa äärettömän hyvin. Ja täällä kun hurmos syntyy, niin hurmos syntyy. Ja seuraavaksi kotijoukkueen pelijohtaja Juha-Matti Aatiseen. Komea voitto tänään ja erityisesti pomppu tänään nousi, niin kuin Vesa Toikkakin sanoi, ja sillä saatiin tilannetta paljon aikaiseksi. Vai miten? No joo. Siinä pitää vaan valmistautua tulevaisuudessa, että ei se aina näin ole se asia ja sen mukaan pitää yrittää pelata, mutta mä oon tyytyväinen meidän joukkueen tuohon lähtöön tähän peliin, että siinä taitettiin niin kuin Imatralta sitten vähän iskoja tuossa heti alkuun. Tärkeä Juhon ensimmäinen pinna siinä ja. Mutta sen jälkeen sitten se oli semmoista, että molemmin puolet ei tapahtunut oikein mitään hirveitä pelissä, vähän vaan kyttäiltiin ja sitten meni tuli superi ja siinä tuli tommonen, mutta kyllä meillä jäi semmoinen olo, että aika paljon koko joukkueen pelistä sisäpelin osalta ja jäi niin piippuun, että enemmän tuolta on vielä otettavissa irti ihan varmasti ja. Mutta äärettömän tärkeä voitto heti tähän toiseen peliin, niin lämmittää kyllä. Jos ottelu tuomaristoa saa sen verran kysyä, niin mikä se
Surakan kortin syy oli? En mä tiedä mitä Antti laittoi sinne syyksi, mutta joko mä en tiedä Rassen nimeä tai sitten me oli auktoriteetti ongelmaa siellä, mutta mittailtiin vähän ehkä sukupuolielinkisiä, mutta varmaan epäurheilevainen käytössä varmaan se pitää sinne laitettiin sinne, sinne kirjoihin. Mutta se sytytti mutkin kyllä kanavalla. Täytyy sanoa, että mäkin heräsin siihen. Joo, jos ei ole ketään muulla mitään, niin ottelun leiristilaisuus on päättynyt.